Tervehdys kaikille ja tervetuloa ensimmäiseen osaan uutta jälkiselostussarjaa nimeltä Kulmilta kuuluu, missä mä höpöttelen teille teidän ehdottamista aiheesta umpia ja lampia. Yleensä näin perustuu mun mielipiteisiin tai kokemuksiin asian suhteen, joten olkaa toki armeliaita, jos ette jostain syystä ole samaa mieltä kanssani. Tämän päivän Kulmilta kuuluu on kiusaaminen. Elikkä jospa ihan omiin kokemuksiini lähet tästä, vaikka tämmösten asioiden mieleen palauttaminen tekee aina vähän kipeää, niin toisaalta ehkä tää on hyväksikin tämmönen itsensä vuodattaminen muille ihmisille. Eli jos lähdetään ihan siitä faktasta, että mua on kiusattu aina ala-asteelta asti yläasteen loppuun, koska toimin aina eri tavalla kuin muut. Mä annan siihen teille syyn tuonempana. Mä olin erittäin helppo kiusaamisen kohde. Lähes kaikki mitä mä sanoin tai tein onnistuttiin kääntää mua vastaan. Ja monesti oli opettajat ja rehtorit tästä sanonut, kun niille tarpeeksi monesti siitä kerrottiin, mutta kiusaaminen jatkuu edelleen. Yläasteella tää jatkuu sinänsä sen takia, että suurin osa kiusaajistani oli luokan sisällä ja suurin osa tästä mun luokasta siirtyi sitten samaan ryhmään yläasteella, että olin sitten heidän kanssaan edelleen tekemisissä. Ja mikä teki tästä oikein pahaa, niin oli se, että kiusaajaporukkaan sisältyi yksi kaveri, jota mä oikeasti pidin silloin vielä niin kuin kaverina. Kun oltiin nimittäin hänen kanssaan niin kuin kahdestaan vietettiin aikaa, niin oli oikein kivaa, ei kiusannut tai piikitellyt, mutta sitten kun siirryttiin koulupuolelle, niin hän alkoi muiden kanssa solvata ja härnätä mua. Ja koska hänelle olin kertonut jotain juttuja elämästäni, mitä en koulussa ole sanonut, niin hänen oli helppo käyttää sitten niitäkin hyväkseen. Mutta eräänä päivänä mä sitten siihen kyllästyin, ja koska mä olin hyvin äkkipikainen nuorempana, niin kävin tietenkin sitten käsikskin. Mä oon tosin itse katunut sitä mun käytöstäni ja yrittänyt puhua hänen kanssaan siitä asiasta jälkeenpäin. Ja niin kun katsoo, oltaisiko me voitu vielä olla kavereita sen jälkeen, mutta hän ei lainaten ole niin tyhmä, että hyppäisi kuohuvaan koskeen sieltä pois päästyään. Jotenkin tuon suuntaista. Ja eniten mua tässä kyllä inhotti se, että hän ei tiennyt omaa virhettään. Enkä usko, että vieläkään niin kuin tietää sitä, muutenhan hän olisi vaan pyytänyt oikeasti anteeksi. Tän lisäksi mä sain kuitenkin vielä normi kiusaajien lisäksi vielä yläasteella lisää kiusaajia, mutta tällä hetkellä silloin yläasteella sitä ei oikeasti, siihen ei saatu mitään kuria, vaikka siitä puhuttiin paljon. 7. luokan opettaja piti tätä epäammatillisesti mun syynä ja että mun pitäisi itse tehdä asialle jotain, mun pitäisi muuttua, että kiusaat ei kiusaisi mua. Mutta tämä luokanvalvoja sitten vaihtui 8. luokalla ja hän sai sitten piettyä sen hyvin kurissa ja tähän vaikutti myös hyvin paljon toinen asia. Olen ollut aina vähän erilainen, tämä on siis ihan tunnustus. Että vaikka minut on kasvatettu yhteiskunnan normien mukaan, niin mä oon aina ollut vähän erilainen. Ja koska yläasteella mun kiusaaminen jatkui ihan samalla lailla, ellei pahemmin kuin mitä se oli ala-asteella, niin eräät semmoset paperit ja tutkimukset siltä ajalta, kun mä olin lapsi, päätettiin kaivaa sitten uudestaan esiin. Ja siihen sisältyi muutama psykologilla käynti, ja tämän jälkeen selvisi, että mulla on lievä autismi, toisin sanoen Aspergerin syndrooma, eli tämmönen autismin kirjon kuuluma oireyhtymä. Olen siis toisin sanoen useimpien jonneen mukaan vammainen. Tähän oireyhtymään sisältyy sitten ongelmia sosiaalisissa suhteissa, erikoiset kiinnostuksen kohteet ja lähes pakkomielteinen seuraaminen niiden kiinnostusten kohteiden suhteen. Mutta koska mut oli jo lapsena kuntoutettu, eli mä sanoisin lähinnä, että sopeutettu yhteiskunnan nykyisiin normeihin, niin nämä piirteet on jäänyt mulla heikoksi, vaikka ne tosiaan puskee välillä selkeästi esiin. Kun tämä diagnoosi mulle sitten tehtiin 8. luokan aikana, niin tämä mun kanssa keskustelupsykiatri saapui kertoa mun luokalle siitä tilasta, että sanon tässä ihan teillekin, niin kun, jos nyt te olette hirveästi säikähtänyt tätä mun tunnustusta, että tämä ei ole siis mikään tauti, joka saadaan niin kun, jossain vaiheessa elämään, vaan tämä on ollut mulla syntymästä asti
osua sitä kokonaisuutta, mikä mä tällä hetkellä olen ja tuun olemaan. Että se vaan selittää jotain mun persoonasta, mutta ei kaikkea. Ja kuinka ollakaan, kun tää psykiatri oli, tai psykologi, kumpi se nyt onkaan, niin oli käynyt koululla mun luokalle siitä puhumassa, niin muhun kohdistunut kiusaaminen väheni yllättävän paljon. Mä en tiedä, että johtuuko se sitten häpeästä, vaiko varovaisuus välttää samanlaisia tylsiä luentoja. En tiedä, mistä johtuu, mutta mulle riitti se, että mua ei kiusattu oikeasti enää niin paljon kuin ennen. Ja lopullisesti mä sain sitten itteeni kohdistuvalle kiusaamiselle sanoa hyvästi, kun mä pääsin sitten yläasteelta lukioon. Koska suurin osa mun luokalla olleista meni joko ammattikouluun tai sitten muihin kouluihin, niin mä pääsin sitten kiusaajista melkeinpä kertarysäyksellä eroon ja sain mahdollisuuden aloittaa ihan puhtaalta pöydältä. Ja voisin sanoa, että mun elämä oikeastaan alkoi siitä ajasta. Ainahan puhutaan siitä, että ei saa kiusata, mutta ottaa huomioon, että lapset on lapsia. Heille ei voi 100% oikeasti mitään, koska he eivät tajua kaikkia asioita samalla tavalla kuin aikuiset tai edes nuoret. Aina kun joku lapsi tai lapsijoukko löytää jonkun, joka ei ole samanlainen kuin tämä henkilö tai nämä henkilöt, niin tätä erilaista nuorta ruvetaan, tai lasta ruvetaan kiusaamaan siitä. Ihan kuin näyttäisi jotenkin turvata reviiriään tai jotain. Tästähän voi vääntää loppujen lopuksi kaikkea deepshittiä, kuten kiusaajalla voi olla ongelmia omassa kodissaan, tai että kiusaaja yrittää paikata muuten heikkoa egoa kiusaamalla vielä heikompiaan. Mutta loppujen lopuksi se jaarittelu ei ole johtanut paljon mihinkään. Mutta on kyllä iloinen, että tämmöisiä ihan kampanjoita on sentään kiusaamisen vähentämiseksi ja on niinku ihan kunnon kannanottoja otettu. Mutta loppujen lopuksi kaikki me jossain vaiheessa kiusaamme ja ollaan kiusattu. Ja kaikki on lopulta lähinnä siitä kiinni, että miten ne paljon pystyy itse kestämään kiusaamista ja minkä itse kokee kiusaamisena. Sekä niin kuin siinä, että sinä kiusaat ja että sinua kiusataan, niin se on ihan niin kuin omasta kiinni. Ja ihan maalaisjärkeä siinä voi käyttää, että ei ihan aina se, mitä sanoo tai tekee, niin tunnu välttämättä toisesta hyvältä. Tässä oli JM, tää oli ensimmäinen Kulmilta kuuluu. Muistakaa ehdotella kommenteissa uusia aiheita ja ehkä ottaa tähänkin vielä kantaa. Kiitoksia.